pidämme tällaisen yhteisesityksen M-Teräksistä Jarkko Haaviston kanssa, Juhani Haavisto Oy:stä. Hän esittelee oman näkökulmansa tähän asiaan ja minä kerron ensin vähän yleistä tietoa näistä M-Teräksistä. Eli tarkoituksena tässä esityksessä on kertoa, että kuinka voi päästä seuraavalle tasolle lastuttavuudessa ja saavuttaa kansainvälistä kilpailukykyä sitten M-terästen avulla. Meillä on nyt lanseerattu tällainen uudenlainen M-teräs-sukupolvi, johon olemme pyrkineet hankkimaan parempia ominaisuuksia edelleen tekemällä investointeja meidän teräksen valmistusprosessiin, jolloin olemme saaneet teräksen mahdollisimman laadukkaaksi ja hyvin lastuttavaksi, että jokainen tuotantoprosessin osa on optimoitu hyvien lastuttavuusominaisuuksien puolelle. Sitten olemme hankkineet uutta tietoa M-terästen hyödyistä kovakoneistuksessa, eli olemme aikaisemmin ajatelleet, että perinteisessä koneistuksessa voidaan saavuttaa M-teräksellä parhaat mahdolliset hyödyt, mutta viime aikoina olemme testanneet myös kovakoneistusta ja havainneet, että kovakoneistuksessa M-teräksen hyödyt voivat tulla vielä paremmin esille. Sitten olemme tehneet tällaisia uusia asiakaskeissejä yhteistyössä asiakkaiden kanssa ja selvittäneet, että minkälaisia hyötyjä asiakas voi saada, kun hän käyttävät M-terästä tavallisen standarditeräksen sijasta. Olemme tosiaan kehittäneet nämä M-teräskonseptin jo 80-luvun alussa ja silloin ensimmäinen asiakaskeissi on lanseerattu vuonna 1981 ja se on tuotu markkinoille silloin ja siitä meillä on asiakkaita, jotka ovat käyttäneet M-teräksiä ihan sieltä 80-luvun alusta asti ja monet heistä eivät siitä halua luopua, vaikka ovat muitakin teräksiä testanneet. Mitkä sitten nämä M-teräksen edut oikeastaan asiakkaalle ovat? Voidaan saavuttaa pienemmät lastuamiskustannukset joko siten, että voimme nopeuttaa lastuamisarvoja siten, että koneistus saattaa nopeutua jopa 30%. Tuotannossa on vähemmän häiriöitä. Ei tarvitse vaihtaa teräpaloja yhtä usein kuin aikaisemmin, sillä teräpalat kestävät kauemmin. Ja tätä kautta voidaan saavuttaa lisääntynyttä tuotantokapasiteettia ja voidaan ehkä jopa vähentää tarvetta investoida uusiin koneisiin, kun niillä vanhoilla voidaan saada ajettua enemmän kappaleita kuin tavallisella teräksellä. Ja tämä M-teräs eli M-steel, niin tämä M tulee sanasta machinability ja se tarkoittaa lastuttavuutta. Ja mitä tämä lastuttavuus oikeastaan tarkoittaa, niin se tarkoittaa, siihen vaikuttavat monet asiat, eli lastuamisvoimat, mistä suunnasta ne tulevat, minkälainen pinnanlaatu halutaan saavuttaa, kuinka hyvin lastu muodostuu, onko lastun murto optimaalista, kuinka kauan teräpalat kestävät, kuinka ne kuluvat, onko kulumisprosessi sellainen, mitä voidaan ennakoida, eikä tapahdu vaikka teräpalojen lohkeamista, kuinka tasalaatuista materiaali on, onko jokainen sulatus keskenään samanlainen, että aina kun tulee uusi sulatus, niin voidaan luottaa siihen, että näitä samoja lastomisparametreja voidaan käyttää kuin edellisellä kerralla, eikä tule mitään epämiellyttäviä yllätyksiä, että yhtäkkiä yksi erä olisikin erittäin huonosti lastuttava, vaan että joka kerta M-teräs voidaan luottaa siihen, että M-teräksellä jokainen erä on hyvä. Ja tämä lastuttavuus tosiaan on yhdistelmä siitä itse materiaalista, työkalusta, koneesta, jäähdytyksestä ynnä muista parametreista, niin kun nämä kaikki ovat kunnossa, niin sitten voidaan saavuttaa paras mahdollinen lastuttavuus. Ja kirjallisuudessa on tällainen määritelmä, eli lastuttavuudella kuvataan sitä, kuinka helppoa tai vaikea materiaalin poistaminen lastuopeilla menetelmällä on. Ja näillä M-teräksillä on pyritty siihen, että ainakaan teräksen ei pitäisi olla se, minkä takia se lastuttavuus tökkii, vaan lastuttavuus on mahdollisimman hyvä kaikilla meidän M-teräksillä. Tästä voidaan nähdä, että mitkä eri osa-alueet vaikuttavat eri tuotteiden valmistuskustannuksiin. Tässä ylhäällä on tällainen taottu komponentti, ja siitä nähdään, että lastuamisen osuus on noin 40% kokonaisvalmistuskustannuksista, ja materiaalin osuus on noin 20%.
että materiaalin osuus on huomattavasti pienempi kuin tämä lastuamisen osuus. Ja jos saadaan tästä lastuamisen osuudesta leikattua pois vaikka 10%, niin voidaan säästää aika paljon rahaa. Ja sitten jos on tällaisia voimansiirron komponentteja taottuja, niin niissä tämä lastuamisen osuus on vieläkin suurempi, eli noin 45%. Ja täältä, jos saadaan lastuamisen osuudesta sitten vähän hintaa pois, niin kokonaisvalmistuskustannukset pienenevät samassa suhteessa. Ja mikä tämä M-Steel-konsepti oikeastaan on, niin nämä kaikki M-teräkset ovat standarditeräksiä koostumuksia ominaisuuksien puolesta, mutta niihin on tehty tämmöinen lastuttavuutta parantava M-käsittely kalsiumin avulla. Eli ne täyttävät kaikki standardien vaatimukset, mutta ainoastaan, että lastuttavuusominaisuudet on optimoitu asiakkaiden prosesseja varten. Ja sitten, että tämä lastuttavuus olisi mahdollisimman hyvä, niin olemme huomioineet sen jokaisessa meidän teräksentekoprosessin vaiheessa ihan sieltä romun sulatuksesta sinne lämpökäsittelyihin saakka. Ja se tapahtuu tosiaan kalsiumkäsittelyllä, jossa muunnetaan epämetalliset sulkeumat sulan teräksen kalsiumkäsittelyn avulla, ja sitten ne muodostavat suojaavan kalvon teräpalan ja teräksen välille. Sitten teemme laadunvarmistusta lastuttavuustesteillä, että voimme varmistua siitä, että kaikki M-teräserät täyttävät meidän niille asettamat kriteerit. Sitten tarjoamme myös palveluja, eli voimme auttaa lastuamisarvon suosituksissa, auttaa teräpalojen valinnassa yhdessä työkaluvalmistajien kanssa, ja sitten olemme tehneet tällaisia koneistustestejä, suunnitelleet ja valvoneet yhteistyössä asiakkaiden kanssa. Ja Jarkko Haavisto on juuri tällaisen keissin jälkimainingeissa sitten tänne suostunut tulemaan puhumaan heidän omasta tuotannostaan. Ja mitä tässä sitten, tämä on varmasti se, mikä kaikkia kaikista eniten kiinnostaa, eli mitä tässä sitten oikeastaan tapahtuu sitten, kun M-terästä lastutaan, niin tavallisella teräksellä tähän muodostuu, tässä on teräpala ja sitten on teräs. Ja sitten tämä teräpala leikkaa sitten teräksestä lastuja. Ja kun se lastu lähtee, niin tähän muodostuu teräpalaan kuoppakulumista, ja kun se on tarpeeksi suuri, niin sitten täytyy vaihtaa teräpala. Sitten, jos tapahtuu myös viistekulumista teräpalan toisella pinnalla. M-teräksellä tähän teräksen ja työkalun väliin syntyy voiteleva kalvo, joka suojelee tätä teräpalaa, jolloin kuoppakulumista ei tapahdu ja viistekuluminenkin hidastuu huomattavasti. Tästä jo seuraa se, että teräpalaa voidaan joko käyttää kauemmin aikaa, tai sitten voidaan käyttää nopeampia lastuamisarvoja ja saavuttaa parantunut tuottavuus ja kannattavuus. Tässä ylhäällä olevassa valokuvassa voimme nähdä näitä suojaavan kalvon jäänteitä tämmöisen pinnoittamattoman teräpallan rintapinnalla sen jälkeen, kun ollaan koneistettu M-terästä. Tässä on pieni vertailu M-teräs versus tavallinen teräs. Meillä on nuoritusterästä 42 kromonelosta. Ylhäällä olevassa kuvassa meillä on M-käsitelty ja alhaalla on ei-M-käsitelty versio. Olemme käyttäneet samoja lastuamisarvoja molemmissa. Lastuamisnopeus, syöttö ja lastuamissyvyys on ollut kaikilla sama. Ei ole ollut käytössä tätä lastuamisnestettä. Ja tämä M-teräs on ollut jopa hieman kovempaa kuin tämä tavallinen teräs. Eli 20 prinelliä kovempaa on ollut M-teräs kuin tavallinen teräs. M-teräksellä näillä samoilla lastuamisarvoilla pystyimme ajamaan 6 minuuttia, jolloin kuoppakulumista oli tapahtunut 15 mikrometriä. Tavallisella teräksellä ihan samoilla arvoilla pystyimme ajamaan vain 56 sekuntia, jolloin kuoppakulumista oli tapahtunut 170 mikrometriä, eli huomattavasti enemmän kuin M-teräksellä 6 minuutissa. Eli 56 sekuntia versus 6 minuuttia, niin siinähän on ihan massiivinen ero, eli tästä voimme nähdä sen, että minkälaisia eroavaisuuksia voimme saada M-teräksen ja tavallisen teräksen välille. Lastuamisarvosuosituksia voimme tarjota meidän kotisivuilla olevan M-Steel Calculator työkalun avulla. Sinne voi syöttää, että mitä terästä käyttää ja minkälaisia
parametreja itse käyttää tuotannossaan, ja sitten voi nähdä sieltä suosituksen, että minkälaisia arvoja voisi käyttää tavallisella teräksellä ja M-teräksellä, ja sitten vertailla niitä toisiinsa. Mutta tämä tosiaan on mahdollista saada sieltä meidän kotisivuilta ladattua itselleen, ja jos tarvitsee apua tämän käytössä, niin minä autan mielelläni, että saa soittaa kyllä tai lähettää sähköpostia, niin saamme kyllä varmasti kaikille optimaaliset arvot löydettyä tuotantoon. Olemme tehneet tosiaan näitä asiakaskeissejä tässä viime vuosina. Tässä on muutamia niistä, joita olemme viime aikoina tehneet. Niin mikä on ollut suurin etu esimerkiksi Helsteins Mekaaniska Ruotsissa? He tekevät rakenneteräksestä puslia. Niin M-teräksellä he ovat saavuttaneet sellaisen hyödyn, että miehittämätön tuotanto on mahdollinen. Että ilman M-terästä heidän täytyy pitää kone miehitettynä koko ajan, mutta M-teräksen avulla miehittämätön tuotanto onnistuu. Sitten on VPG käyttää meidän nuorotusteräksiä perävaunukytkimen komponentteihin, ja sitten he voivat käyttää korkeita tuotantonopeuksia, ja tuotanto on tasaista ja materiaali on tasalaatuista, ja he ovat käyttäneet jo melkein 20 vuotta näitä meidän M-teräksiä, ja eivät muita teräksiä siinä käytäkään. Sitten kovakoneistusta on tehty Automati-industrieri Hille. Heillä on hiiletyskarkaistu mäntä hiiletysteräksestä, ja he ovat käyttäneet jo 10 vuotta meidän M-terästä tässä kovakoneistuksessa, koska tavallisella teräksellä se ei onnistu. He ovat kyllä kokeilleet. Sitten olemme testanneet Suomessa 42 kromonelosta eri osiin. Erikoisrovoma Korhosella tuli vähemmän terävaihtoja ja häiriöitä. Sitten MFG Components tuolla Tohmajärven tehtaalla saavutettiin parempi tuotantonopeus ja tasaisuus tuotannossa, ja samoin Leimetillä rakenneteräksessä lukkokarassa niin voitiin saavuttaa parantunut tuotantonopeus ja tasaisuus. Ja sitten Jarkko varmasti kertoo tästä kohta lisää tästä Juhani Haavisto-keissistä, eli he pystyivät sitten siirtymään miehittämättömään tuotantoon meidän nuorotusterästen avulla. Ja näitä on tosiaan tässä viime vuosina paljon tehty, että olemme halunneet varmistaa, että asiakkaat saavat parhaan mahdollisen hyödyn meidän M-teräksistä heidän omassa tuotannossaan myös. Nyt annan estraadin Jarkolle, ja hän tulee kertomaan, että kuinka he ovat hyötyneet M-teräksestä heidän tuotannossaan. Kiitoksia. Kiitos. Joo, terveiset munkin puolesta kaikille. Alkuun ihan muutama sana siitä, että minkä takia ehkä olen täällä yleensäkin puhumassa M-teräksistä. Silloin kun melkein parikymmentä vuotta sitten siirryin konepajateollisuuteen mukaan, niin olin sellainen lapsenkasvoinen nöysipoika, ja olen ehkä sitä edelleen. Parran on kasvattanut ihan sen takia, että 39-vuotis synttäripäivänä vuostakaperin mut kysyttiin lounaan yhteydessä, kun nostin yhden oluen, niin papereita. Niin totesin, että jos tämä partais pikkasen sanoisi, että en ole enää ihan alaikäinen. Mutta silloin 25-vuotiaana, kun lähdin konepajateollisuuteen mukaan, niin keski-ikä meidän asiakkailla ja tavarantoimittajilla ja kilpailijoilla niin oli varmaan pitkälti päällä 40, lähempänä 50 vuotta, ja ei ollut mukana oikeastaan ketään alle 30. Ja silloin kun me sitten lähin mukaan näihin melskeisiin, niin totesin, että eihän me näistä asioista mitään ymmärrä, mutta kysymällä aina oppii, ja otin sellaisen tavan, että tyhmiä kysymyksiä ei olekaan, ja aina esitän joskus vaikka pikkasen tomppeliakin, mutta että kysy aina kun et tiedä, ja sitten jos joku vastaa, niin mulle ei riitä pelkkä selitys, vaan me haluan myös omin silmin nähdä. Eli sellainen lapsen uteliaisuus niin on vienyt asioissa eteenpäin, ja tämä M-teräs-keissi meillä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että teräskauppiaita ja myyjiä ja tuotteita on maailmalla vaikka kuinka paljon, niin mulle ei riitä se, että joku sanoo, että meillä on paremmin lastuttavaa. Anna lukuarvo, näytä, todista, miten se toimii. Ja tässä keississä me oikeasti niin kuin mentiin pohjamutia myötä tämä homma, ja sitten kun omin silmin sen näkee, niin silloin sitä uskoo. Mutta se, että kuka olen ja mistä olen täällä, niin hyvin lyhyesti, tämä ei ole mikään sinänsä yrityspresentaatio, mutta antaa pikkasen pohjaa siitä, että kuka ollaan ja minkä takia täällä muuten puhumassa. Meillä on perheyritys perustettu vuonna 2007. Viime keväänä meillä päättyi tilikaus 7,5 miljoonalla ja noin 50 henkeä töissä. Tuossa näkyy, miten tuo
käyrät on sahannut, mutta että hyvin huomionarvoista on se, että kun tuolla kohtaa toi rahoituskriisi globaalisti iski, niin sen jälkeen romahettiin, niin kuin kaikki konepajat käytännössä Suomen maassa romahti ja ympäri maailmaa, ja 2 vuotta joka aamu, kun heräsi, niin ahdisti. Tiesi, että tämä ei ole kivaa, mutta sen jälkeen nousukin on ollut aika melkoista, ja nyt tuosta toi on viimeinen päättynyt tilikaus, niin nyt ollaan tätä tilikautta 25% taas eellä, että suunta on oikea. Että jotain oikeaa ratkaisuakin on tehty. Yksi iso juttu siihen on se, että meidän päämiehet, kelle ollaan tehty, on näitä suuria suomalaisia kone- ja laitevalmistajia, niin ollaan sitten saatu myös suoraa vientiä, että päästy Sulzerille ja Grundfossille maailmalle. Menee rekkalastillinen, lähtee käytännössä viikoittain niin Unkariin kuin Ruotsiin tavaraa. Niin se on meille iso juttu. Mitä me sitten tehdään? Pääsääntöisemmin kirkkaita, ruostumattomia teräksiä, hitsausta, koneistusta, on jyrsintää, on sorvausta. Ja nyt, mistä tämä keissi on, niin akselituotanto. Me ollaan niin Sulzerille kuin Grundfossille partneri, sopimusvalmistaja akselituotannossa. Meillä on reilu 10 kaveri, jotka vain sorvaa ja koneistaa prosessiteollisuuden akseleita. Mutta meillä on vielä levypuolella hitsausta, kirkkaita teräksiä, kaiken näköistä palkkia laitetaan. Siellä on levypuolen konetta, taivutusta. Koneistushallissa koneita on laajasta laitaa, on pientä pystykarasta jyrsin konetta ja pientä sorvia ja vähän sitten isompaa sorvia, arporaa. Eli meillä on niin kuin palvelukonsepti silleen, että ollaan hyvin monitaitoinen paja, mutta meidän asiakkaat on myös sellaisia, että ne haluaa ehkä keskittää, että yhdestä paikkaa tilataan yhdellä tilauksella suurempia kokonaisuuksia, niin se tavallaan on ollut se meidän vahvuus. Ja nyt sitten tämä akselituotanto, kun meillä on sieltä sopimusvalmistusta, niin siihen lähdettiin sitten miettimään, että millä keinoilla me oikeasti saataisiin sitten ei kilpailukykyä, vaan ehkä enemmänkin kilpailuetua, että ollaan siinä kehityksen eturintamassa, ja me sitten vuostakaperin investoitiin Integrexiin ja robottiin siihen ja saatiin sitten se solu pyörimään. Ja tuossa on nyt duplex-akseleita, 200 000 käytetään duplexia vuodessa, 1,4460, ja sitten menee hyvin paljon myös tätä nuorotusterästä. Mut sarja-akselit, mitä tehdään 20 tai 60 erissä, siitä välillä vähän vaihtelee tuotetyypistä, niin on pääsääntöisemmin sellaista metrin kokoista pulikkaa. Ja niille lähdettiin sitten miettimään, että miten me päästäisiin siihen, että nämä tehdään mahdollisimman tehokkaasti. Ja yksi tavoite meillä oli sitten, että miehittämätön tuotanto. Josta päästäänkin sitten tähän päivän aiheeseen. Meillä oli lähtötilanne tällainen, eli 42 kromosta 100 milliä halkaisia oleva lähtöakseli, vähän reilu metrin mittainen. Ja tollaisia menee useita satoja, pari tuhatta vuodessa erinäköisiä. Ja lähtöaihio melkein 70 kiloa ja siitä otetaan aika paljon materiaalia pois. Ja tuolla näkyy niin kuin suunnilleen, minkä näköinen se on. Ja noissa akseleissa, kun sitä taas jos mietitään, että koneistetaan laippoja tai holkkeja tai mitä vaan, niin akseleissa on kuitenkin sitten värähtelyt on iso ongelma. Ja pitkät toleranssiolakkeet viimeistelyssä, niin se pitää se pinnanlaatu ja toleranssit saada säilytettyä siinä koko viimeistelyn ajan, niin se tuo sen oman erityispiirteensä niin. Ja myös lähdettiin sitten siitä, että kartoitettiin, että ketkä suomalaiset tukkurit, mitä yleensä vaihtoehtoja meillä on. Ja heti lähtötilanteessa niin me lähdettiin siitä, että Markala saa Markan tavaraa ja hevosella pääsee pitkälle, että jätetään nämä Itäblokin halvat tuotteet saman tien pois. Et lähdetään siitä, että jos on länsimaisia tehtaita, niin kysyttiin kaikilta, että tarjotkaa meille parasta, mitä teillä on saatavilla, ja sitten pannaan tuotteet riviin ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ja lähtökohta oli se, että me haluttiin löytää sellainen malli, että meillä kone pyörii robotin avulla viikonloput miehittämättömänä. Ja tämä oli taas sellainen sinisilmäinen usko, että tuohon mennään, ja pitkään me hakattiin niin kuin päätä seinään niin kuin ihan oikeastaan monien ongelmien kanssa, ja ennen kuin se sitten Ovakon avulla alkoi sitten taika sieltä löytymään. Ja tosissaan Ovakolla oli sitten tämä M-teräs siinä mukana. Ja kaikki nämä teräkset kuitenkin oli ihan johtavia länsimaisia tehtaita, että siellä niin kuin ei ollut tässä vertailussa mukana todellakaan yhtään niitä ihan halpajuttuja. Ja tämä on sitten sitä lopputulemaa, mitä meillä tässä tuli. Eli
se, että me pystyttiin lastuomisarvoja nostamaan niin, että saadaan sitä yksittäisen tuotteen lastuomisaikaa pois, niin se ei ollut se olennainen juttu. Vaikka sitäkin saatiin lisää leikkuunopeutta ja muuta, hieno juttu. Mutta me haluttiin saada, että se kone pystyy viikonloput jauhamaan yksin niitä tuotteita. Ja sitten kun me katsottiin niitä akseleita, niin toi oli aika pitkälti se, että verrokkimateriaaleilla niin pystyttiin ajamaan yksi akseli aina rouhinnassa yhdellä teräpalalla, mutta kahta akselia ei syntynyt. Silloin teräpalat sanoi jo pri, ja silloin se vaatisi, että okei, Integrexissä löytyy varatyökalujärjestelmä, mutta niitä työkaluja pitää olla aika paljon siellä. Ja sitten yhdellä verrokkimateriaalilla saatiin ajettua jopa kaksi akselia. Ja sitten Ovakolla, niin M-Steelin avulla, niin tuo ero on aikamoinen. Ja me vähän sovittiin näin, että tämähän on sinänsä, nyt voin teille, älkää kertoko tämän salin ulkopuolelle, mutta tämä kalvo valehtelee, eihän tämä totuus ole, ei sillä viisittä mennyt. Me ojettiin 10 akselia. Mutta jos me ollaan laitettu tähän esitteeseen ja esitykseen 10, niin kukaan ei usko, sanotaan hokkus pokkus. Mutta todellisuudessa niin me pystyttiin ajaa 10 akselia yhdellä teräpalalla, kun naapurimateriaalia meni 1 tai 2. Et se ero oli aivan järkyttävä. Ja se, että siinä oli myös niin kuin ero siinä, että paljon saatiin rouhittua, mutta näissä akseleissa minä aikaisemmin jo sivusin hieman sitä, että siellä on se viimeistelylastun poistaminen, niin että päästään tiettyihin toleransseihin ja pinnanlaatuihin, niin se on ihan yhtä olennainen osa kuin se raaka rouhinta. Ja varsinkin robottikoneistuksessa, niin jos me otetaan viimeistelylastua, pientä ohutta lastua, niin se lähtee vetämään pitkää sumppua. Me saadaan sitten lastua katkeamaan. Ja näillä kaikilla verrokkimateriaaleilla oli äärimmäisen iso ongelma se, että meillä aina jossain vaiheessa lastu oli isona rullana siellä, se tarttuu tukilaakeriin, tarttuu kärkeen, tarttuu robotin kouraan. Mutta M-teräksen avulla niin viimeistelylastukin pystyttiin ottaa tupla lastun paksuus, jolloin me saatiin myös viimeistelyssä lastu menemään silpuksi. Jolloin tavallaan se miehittämätön tuotanto oli huomattavan paljon luotettavampaa. Et ei tarvinnut miettiä, että maanantajaamuna kun mennään pajalle, niin onko siellä robotti solmussa ja ovet ihan samalla tavalla niin kuin lommolla, että jotain on käynyt. Eli me saatiin luotettava prosessi aikaiseksi. Ja tästä niin kuin summana, niin emme tiedä mitä siitä pitäisi sanoa muuta kuin, että meillä oli, niin kuin, meillä oli järkyttävän hienot tulokset. Sinänsä tässä on hienoa, että siniristilippua kun liputetaan, niin hyvä Imatra, hyvä me. Et se oli hieno juttu, että tavallaan Suomessakin jotain asioita osataan ihan oikeasti tehdä hienosti, niin kyllä tämä niin kuin mieltä lämmitti, että saatiin näin. Ja, mutta tietysti onhan tässä kolikossa kääntöpuolikin sitten, että tällainen Suomessa valmistettu, myö ei ole mikään low cost country, niin myös terästehtäällä on sama, että ei se aina ole niin halpaa se materiaali, että jos nyt, en tiedä onko täällä joku, joka ei M-teräksi ole käyttänyt, mutta että kysytte sitä Itäblokin tavaraa tai sitten Ovakolta tätä, niin teille se M-teräs maksaa ehkä hieman enemmän. Mulle tämän esityksen jälkeen ei enää, koska meillä on diili, että meidän hinnat tiputetaan. Mutta se, että niin kuin kustannuspuolellakin, niin nyt jos täällä on joku talouspuolen ihminen, niin saatte arpoa tuonne ihan omat luvut. Ne luvut on ihan hattuvakiolla vedetty, konekustannus. Millaisella poistoajalla haluat minkäkinlaisen myllyn lyhentää, niin aivan sama. Mutta siinä on heitetty, että vanhalla setupilla niin parikymppiä ollaan laskettu, että koneelle kustannusta ja koneista ja sosiaalikuluineen ja työkaluja menee jotain ja materiaali maksaa jotain. Niin meillä oli se vanha solu, missä me tarvittiin useampaa konetta, niin siellä oli tietyt työajat, mitä meni, ja sieltä tuli tietty kustannus. Nyt me jouduttiin aikaisemmassa systeemissä vielä käyttää 3 eri konetta tämän homman tekemiseen. Nyt me pystyttiin optimoimaan tämä juttu niin, että tällä robottisolulla se tulee yhdellä setupilla valmiiksi. Keskiöinnit, kiilaurat, rouhinnat, viimeistelyt, kaikki. Konetunti on pikkasen lisätty, koska se on uusi kone, maksaa jotain. Miehen kustannus on edelleen sama. Työkalujen kuluminen on tippunut ihan murto-osaa, koska työkalut kestää paljon pitempään. Materiaali on lisätty 10% hintaa, niin näitä lukuja voi jokainen pyörittää just niin kuin haluaa, mutta meidän kohdalla niin oikeasti on käynyt niin, että tuotantokustannukset per kappale on tippunut aivan dramaattisesti. Ja tässä on niin kuin sinänsä hauska esimerkki, että kelle me paljon näistä nuorotusteräksistä näitä akseleita tehdään, niin Grundfos lopetti 2 vuotta takaperin Suomesta kaivoksellaista tehtaa, kaikki tuotanto siirtyi Unkariin. Siellä on nyt vissiin 5 tehdasta Unkarissa kaikkinen. Niin siinä vaiheessa, kun tämä homma tuli, niin porukka sanoi, että onneksi olkoon, että se tuotanto hävisi täältä, niin
käytännössä Unkariin, niin meidän osuus on vaan kasvanut. Ja siitä ei taas moni, niin kuin miten on mahdollista, että Suomesta tehdään alihankintaa Unkariin, mutta näin se vaan toimii. Mutta jos me tehtäisiin vanhalla setupilla, niin ne olisi hävinnyt kuin tuhka tuuleen. Mutta että nyt kun tämä meidän konsepti on pyritty viemään niin mahdollisimman pitkälle kuin suinkin, että siihen pieneen kapeiseen sektoriin isketään oikein kunnolla, niin kummasti vaan Unkarin kauppa käy. Ja asiakas on tyytyväinen ja me olemme tyytyväisiä ja tehdään jopa tulosta tällä hommalla. Tätä tällainen. Jos ei muuta, niin sitten jatkoa eteenpäin.